HCP Blackin osalta niin on aikonut kertoa kyllä viime vuodesta, mutta jotta toivon mukaan onnistun sen kommunikoimaan, niin otan hieman vauhtia vielä vuoden aiempaa. Tässä on, ja ne on tälläkin hetkellä meidän siellä blogissa, jos niitä haluaa käydä takautuvasti kattoon, hyvinkin tasan 2 vuotta sitten, niin silloin näkemys markkinasta oli se, että rupesi olemaan samannäköinen tunnelma kuin vuonna 1998. Ja mitä sillä meinaa on se, että hinnoittelut rupesi olemaan jo hieman koholla. Ei ollut erityisen halpaa mikään osake. Ja oikeastaan miten silloin sen 2015 vuoden ajoin, niin ajoin oikeastaan tietoisena, että hinnat on jo vähän haastavan korkeat, mutta kuten 98, niin silloin kun ihmiset ja markkina innostuu, niin se vaan jatkuu pidempään kuin mitä ehkä arvaisikaan. Ja koko vuoden 2015 pysyin osakkeissa vielä mukana ja vuosi jäi iloisesti 9,5% plussalle. Tuolla jo kurkistaa viime vuoden 2016 vuoden -3% ja tästä lähdemme kohti 2016 vuotta ja miksi sijoitin juuri niin kuin sijoitin. Tämä vaikuttaa varmaan kovin dramaattiselta, mutta todellakin viime vuonna hyvinkin näihin aikoihin niin, ja vieläkin ajattelen niin, että uskallan sanoa, että oivalsin jotain. Ja se on se, että näin suuri velan määrä kuin nyt ja samanaikainen nollakorko on hyvin, hyvin harvinaista ja sillä on hyvin iso merkitys. Ja alkuun tuntuu, että nämä 2 asiaa hyvä, että edes liittyvät toisiinsa, mutta ne liittyy hyvinkin. Se on nimittäin niin, että 30-luvulla meillä oli viimeksi tilanne, tässä kuvaajassa on amerikkalaista statistiikkaa velan määrästä suhteessa bruttokansantuotteeseen. 30-luvulla viimeksi oli tämmöinen iso piikki velan määrässä. Ja tosiaan piikki velan määrässä ja nollakorko on tapahtunut vain silloin ja nyt. Välissä on 80 vuotta ja hyvinkin vuosi sitten uskon ymmärtäneeni, mistä tässä lopulta on kysymys. Ja kysymys on lopulta siitä, että nämä 10 vuodet kasvua ollaan tietenkin tavoiteltu parantamalla tuottavuutta, lisäämällä työllisten määrää, mutta kun se on ollut hankalaa, niin se 3. lääke on kuluttaa ja investoida velaksi. Ja miten se nollakorko liittyy tähän, niin se on se, että ilman sitä nollakorkoa voisi ajatella, että joo, velka on paljon, mutta niin sitä oli 5 vuottakin sitten. Mutta silloin 2008 ohjauskorot oli vielä 5. Ja kun markkina romahti, niin ohjauskorot pystyttiin ajan 5–0. Eli jälleen kerran saatiin yksi iso pulssi ihmisiä, yhtiöitä ottaa lisää velkaa. Et kyllä me voidaan ostaa, kyllä me voidaan investoida, tuolta saa halpaa rahaa. Ja nämä 2 samaa aikaa tekee sen historiallisen oireyhtymän, että maailma on kyllästetty täyteensä velkaa. Ja itse asiassa vieläkin tulee niin kuin hyvin spooky fiilis, kun tätä mietin. Ja miksi siitä tulee haljuolo on se, että tässä on 30-luvun lama ja minkälainen pörssi oli silloin, niin huipusta pohjaan pörssit tuli todella alas 89%. Ja nyt ennen kuin joku sanoo, että siellä joku ennusti, että ne tulee 89% alas, en missään nimessä sano niin,
sen mitä sanon on, että niin historiallinen on se velan määrä ja niinkin varma on, että maailma on kyllästetty maksimiinsa velkaan, koska korko oli samalla nolla, että on huomioitava, että taantuman tai Suomi-laman lisäksi on mahdollista, ei todennäköistä, mutta mahdollista, että nähdään maailmanlaajuinen lama. Ja se on melkoinen mietittävä, koska kellään meistä ei ole omakohtaista kokemusta siitä. Me ollaan just opittu pärjään ne 2000 romahdus ja 2008 romahdus ja jotkut ehkä 92 romahdus ja ajateltu, että tämän mukaan me viritämme kaiken. Mutta nyt se aivan ennennäkemätön velan määrä ja kaiken mukaan se, että tiedetään, että se on täyteen maksimiin kiihotettu, tekee sen, että itse näen, että pitää huomioida myös maailmanlaajuisen laman mahdollisuus. Se oli tosiaan maaliskuuta viime vuonna ja tosiaan pahoin pelkään, että ainakin se 4 vuotta pohdin ja siinä oli sitten se työn hedelmä. Kesäkuussa HCP Black olikin jo sit sijoitettu niin defensiivisesti, että voi sanoa, että 77% siitä oli vaikealta suhdanteelta suojaavia sijoituksia. Ja perinteisinä pääomaluokkina voi sanoa, että subprime-kriisin jäljiltä halventuneita osakkeita enimmillään oli 54%, nyt se oli enää 12%, ja velkakirjasijoitukset myös subprime-kriisin jäljiltä oli 23%, ja tuolloin olin jo ottanut ne alas 2%. Että olen raakasti sitä mieltä, että vaikka asia ei ole todennäköinen, niin koska realisoituessaan sen vaikutukset olisi niin valtavat, niin on huomioitava mahdollisuus myös maailmanlaajuiselle lamalle. Ja mihin se liittyy, niin velan määrään ja mihin se velan määrä paljolti liittyy, niin pahoin pelkään, että nämä meidän väestörakenteen muutos, vanheneminen ja sitä kautta tuleva vastatuuli ja myös piilevä velka. Tässä siis hiivatin paljon mieluummin näyttäisin jonkun tämmöisen 2014 tyylisen +14, mutta viime vuosi oli kirvelevät -3%. Se saisi tosiaan mieluummin olla joku iso plusluku. Sinänsä onko tuossa jotain eriskummallista, niin ei, että finanssiteoriankin näkökulmasta HCP Blackin kaltainen 6% keskimäärin vuodessa tuottanut ja 5% volatiliteetin omaava pitäisi löytyä aina 12 kuukauden päästä 95% ajasta +15 ja -5 haarukassa. Eli täysin normi ja niin kuin joka ikinen vuosi on ollut, niin se on pysynyt tuossa haarukassa. Ja miksi sitten tämmöisiä sijoituksia edes omistaa, josta ei tuottoa nyt sitten ole vuoden aikana saanut, niin tässä jos otan 3 hyvin tämmöistä defensiivistä sijoitusta, niin vakuutusstrategia, se on yhä vielä siis sitä, että HCP Blackissa kannan suuren luokan luonnonmullistusten riskiä. Ja se on täysin maailmanlaajuisesti hajautettu. Onko siinä riskiä? Ehdottomasti on. Liittyykö se suhdanteeseen? Ei millään tavoin. Ja se on siellä sitä varten, että jos saa sanoa hieman ilkikurisesti, niin voi markkinaa ajoittaa jälkikäteen. Että tyypillisinä vuosina tosta tulee semmoinen 7% tuottoa. Ja tarkoitus on, että sitten kun seuraavan kerran pörssi on tullut ronskisti alas, niin niitä voi myydä ja ostaa halventuneita osakkeita. Suojastrategia, se on se, mikä teki itse asiassa viime vuonna tappiota tässä Blackissa. Mitä se edustaa? Se edustaa
sijoitusta, joka tyypillisesti tuottaa erityisen paljon voittoa pörssiromahduksissa. Kuitenkin niin, että tyypillisinä vuosina se tuottaa myös hieman plussaa. Eli se ei ole tämmöinen kroonisesti lyhyeksi myyty sijoitus, vaan se on tapa sijoittaa, missä hyödynnetään trendejä. Ja trendeillä tarkoitetaan sitä, että finanssihinnat liikkuu samaan suuntaan pidempiä aikoja kuin mitä se tekisi, jos se olisi täysin satunnaista. Ehkä ihan mielenkiintoisena yksityiskohtana voi sanoa, että ton tyylinen sijoittaminen, mä oon pilkkonut sen 3, mistä sitä on ostanut, niin yksi näistä 3, niin he käsittelee, kun hinnat liikkuu, jokainen kauppa on yksi tikki, niin he käsittelee vuorokauden aikana 1,5 miljardia tikkiä. Eli he katsoo 150 instrumentin joka ikisen ajanhetken kauppaa ja tekee heti kauppoja, jos jossakin on trendi. Eli jos ajattelette niin päin, että kun lähdetään tästä vapunviettoon, jos maailmassa tapahtuu jotain hämärää ja maanantaina maailman kovin erinäköistä ja tiistaina ja keskiviikkona, niin ekonomistit kertoo tämän sitten ehkä kuukauden päästä, että ei ollut yllätys. Analyytikot jotkut kertoo ehkä myös kuukauden päästä, että ei ollut yllätys, mutta melko myöhään. Mutta nämä 1,5 miljardia tikkiä käsittelevät koko ajan, jos siellä liikkuu öljy, dollari, korko, valuutta, mikä vain, missä vain, niin ne on katsomassa niitä koko ajan. Ja jos siellä lähtee trendi mihin suuntaan vain ja menee pitkään samaan suuntaan, niin nämä tekee tyypillisesti ronskisti plussaa. Viimeisenä tässä, mikä myös on siis maksanut ylläpitää viime vuonna, ostettu suoja, tail hedge. Itse asiassa niin, jos tuota haluaa tutustua enemmän, niin Nassim Talebin kollega Spitznagel on kirjoittanut tästä paljon kiinnostavaa tekstiä. Tässä on ajatus se, että suurin osa ajasta, 95% ajasta HCP Blackin riskienhallinta on sitä, että keskenään mahdollisimman erilaisia sijoituksia, riskiprofiililta erilaisia, ettei mikään tauti iske niihin samanaikaisesti. Mutta nyt tämän pahoin pelkään historiallisen haastavan tilanteen, sen velkavuoren ja nollakoron kanssa, niin nyt mun parhaan ymmärryksen mukaan eletään aikaa, missä tämmöiset aivan poikkeuksellisen isot riskit on olemassa. Ja sen takia niin kroonisesti käytän nyt reilua 1% Blackin arvosta vuositasolla siihen, että ostan pois sitä ihan kauheinta katastrofia. Tässä vielä niin alussa mikä vilahti, niin mikä tämä kuvaaja lopulta siis on, tämä vihreä tasaisempi viiva on, se on sitä bruttokansantuotetta Amerikassa. Ja sen päällä heiluva sininen, tämä on Amerikan pörssin itse asiassa isoimman, leveimmän indeksin markkina-arvo. Ja voi sanoa, että jos se silloin 2015 tuntui hyvinkin samanlaiselta kuin 98, tuossa oli 98, tuossa oli 2015, voi sanoa, että markkinat hinnoitteli Amerikan liiketaloutta korkeammalle suhteessa BKT kuin keskimäärin, ja sen jälkeen vasta alkoikin se viimeinen ralli, niin 2015 nyt tähän päivään, niin voi sanoa, että hyvin samanlainen tilanne. Että näin vaan kävi nyttenkin, että vaikka hinnat oli jo koholla, niin vaan vielä pari vuotta noustiin. Ja kyllä mun osalta on niin, että jos 2015 oli kuin 98, niin kyllä nyt 2017 tässä valossa on hyvinkin kuin vuosi 2000. Että se, että ne riskit on mietitty, että ne on sopivan kokoisia ja eritoten tämmöisessä HCP Black-tyylisessä, kun on mahdollista mennä hyvin defensiiviseksi, niin nämä on sen henkisiä tilanteita, milloin vedän sen niin defensiiviseksi kuin vaan.
siinä tuo lyhyesti, ehkä koska nämä kuulostaa niin dramaattisilta, niin, ja otettava huomioon, että juuri on kerrottu 2 osakerahastosta, niin ehkä kerron vielä sen, että riskin kannalta, mitä ne edustaa HCP Blackin sisällä, niin todellakin se, että tällä hetkellä tämmöiset deep value stockit, perinteisin mittarein mahdollisimman huokeat yhtiöt, mitä Quant etsii, se on itse asiassa strategia, mikä on tuottanut tyypillisesti plussaa vaikka Japanin vuodesta 1989 tähän päivään 27 vuotta kyseisen tasetaantuman aikana. Ja pahoin pelkään, että tämä meidän velkavuori, nollakorko, maailma tulee paljon siitä väestörakennetilanteesta ja jossain määrin pahoin pelkään, että me nähdään Japanissa vähän niin kuin Euroopan tulevaisuutta. Eli Blackissa on Quantia osakeallokaationa yksi tärkeä syy se, että kaiken mukaan tasetaantuman tyylisessä tilanteessa se pärjää monia muita osakestrategioita paremmin. Fokusta siinä taas se riskin kannalta mielenkiintoinen piirre on se, että ne on yhtiöitä, millä on tavalla tai toisella poikkeuksellisen vahva asema omalla alallaan. Ja kun on tilanne, että osakkeet keskimäärin laskee, ne laskee ilman muuta, mutta sen romahduksen jäljiltä tyypillisesti tämän tyyliset yhtiöt tulee suhteessa vahvempina kuin kilpailijansa taas ulos. Mutta siinä Blackista lyhyesti.